Mun perään. Voi hitto, hitto. Sä oot se Kettomasan veli tai joku. En oo Kettomasa. Ketä on Kettomas? Se on se. Mulla muistadis. Ah? Eikö sä kuullut koskaan? Onks se joku laula? En minä oo, vaan siis Kettomasa on räppäri. Näytät vähän siltä. Jaa niin, ja te tota meinaatte, että minä olen hänelle suku. Kyllä mä oon vähän miettinyt, oot sä joku se serkku tai joku? Joo, en oo. Sanotaan näin, että jos oma serkku laulais noin paskaa musiikkia, niin kyllä mua hävettäis. Ei muuta kuin mennään tonne ylöspäin, niin lähdetään vähän asemalle selvittämään. Aha, on Sprite, vaikka selvit... Puuma, nouse auto. Ei helvetti, ei mitään vittua. Varo, mitään vittua. Älä hyppäällä. Oh my fucking god, lähe pois. Kis. Ihan rauhassa. Kis. Venä, mä hyökkäsen kimppuun ihan just tällä sorkkiksella. Oota. Uskallaks mä Ei helvetti. Kuuluuko radio? Meillä on kissa! Kissa jumalauta uhoaa meille! Kis! Ihan rauhassa! Kisu, ihan rauhassa! Minä hyökkään kohta kimppuusi! Nyt saatana virkele! Ai helvetti! Hyvä! Oi saatana perkele vittu! Vittu! Jumalauta, on viimeinen kerta kun käskyttelet minua! See you later. Sä oot semmonen suursmurfi. Hei, Kettomasa! See you later! Onks tää se Kettomasa? On taas se Kettomasa, kestä mä puhun. No vai niin. Hei, kirjoita tää nimmari! Kuulkas pojat, on semmonen homma nyt. Kirjoita tuo! Meikäläinen poistuu tästä näin. Minun Kettomasa on vankilakeikka. Teipä semmoista pistetä teille. Ui saatana! Ui vittu! Onko jollain rautoja? Ui saatana! Älä rauhoitu! Rautoja, se on sitä sitten seuraavaksi vähän lisää kautta. Mitä mulla ei ole raudat? Noni, terve! Terve menoa! Joo, ei jumalauta, älä viitti! Mä lupaan, että mun ei ollut tarvitsis kuvaa seikäyttää sut vittu osuuksen mukaan! Auton tosta! Ja lähet vittu siitä! Nopeasti, just niin, lähet saatana! Vittu! Pidät sen auton mennessä! Niin, poltat sen romu ja lähet saatana helvettiin! Se oli ihan oikein. Koita sanoa... Poliisi! Yrittä! Pompulla! Menikö oikein? No sanotaan, että sen verran vittu yks meni, että niin en mä oikein tiedä, että onko et pitää järkeä, sun pulluhan sä ole. Ai hullu! No jumalauta ku... Mitä hittoa? Päästä irti! Vää vittuun sä. Mistä on jähmettyny? Mitä vittuun chatti? Miten sille kävi? En mä tii. Löyty tuolta metä. Ei, kun käännä mut toisti päin! En mä pii. Ei, kun toi vittu, mene taaksepäin, tonne ovelle päin. Sinne, no niin, oota. Nyt mene punaista päin. Oota. Meikö nyt käänny tonne päin! Vasemmalle! Nyt! Kiitos jumalauta, vittu! Anna mulle nyt sitä vettä, jumalauta, mä kuihdun kohtaan! Jaa, auton mä haen. No toi on mut tänään 2 kertaa ottanut kiittoon näkemään. Ei hitto muuten, toi saattaa ja olla. Se äsken kysäsi, että mitä ja kuka Jari mielenkiinnos kysellä. Ei hitto, ei! Ei, nyt otetaan toi, napataan toi. Okei, oota, kadotaan. Noniin, se on semmonen homma, että kuule, mikä se teikäläisen nimi on? Mun nimi on Pave. No niin, Pave, se on semmonen homma, että alahan nostele kättä ilmaa. Me nyt epäillään, että sinä olet poliisia. Jumalauta, mä satana lyö sulta pääpallon niinku pesäpallon palloa, jos sä et jumalauta nyt ja kuuntele. Joo, siis ilman muuta. Poliisi. Joo, nyt, poliisi. Joo, ei jumalauta. Me epäillään, että sä oot pysäyttänyt tää toisen teikäläisen kaverin kuule, niin...
Jaa, ei täällä oo mitään, sorkkarauta ja puhelinta, ei se oo radioo vittu. Mitä me nyt tehdään tolle, jumala? Ihan varma, meidän pitää oikeesti vähän. Mä oon aika sata varma, että toi on se kyttä. Toi otti mut tänäänkin, kun mä myin huumeita, mut se ei tehny mulle mitään, koska mä saan selitetty itteni pihalle siitä asiasta. Siin mä kävin apteekin ryöstään sinne, mä sanoin, että joo, mä oon soppailemassa täällä. Vittu, pitäskö pelkää vittu, millä me ton muisti niin sanotusti tyhjennetään? No otetaan se kyyti ja otas pesäpallomailla mukaan ja käy. Joo. Vedetään täs. Käs nopea kattoo noit mun lehmiä tuo. Täällä. Mennään sit täällä näin, käväs kattoo vähän näitä lehmiä. Onko siellä lehmiä? Mä voin kyllä kävellä. Joo, siis tottakai. Täällä pitäis olla lehmiä aitaus, mut me ei vittu, ne on karannu jo ne lehmät. Käyppä kattomassa, kuin tilava se on. Ihan rohkeasti. No ihan rohkeasti vaan sinne nyt, ihan rohkeasti vaan nyt. Ja katoa vähän tänne päin, se on semmonen, että huomaa, että... Hei, nyt mä teen ihan mitä vaan, Anna laulaa ja... Mä teen ihan mitä vaan, Älä lyö, mä teen ihan mitä vaan sulle. Nyt mä leikin sinulla, minä alan leikkiä, että sinun pääsi on pesäpallo. Ja mä vähän mätkäsen, oi saatana! Yksi lyönti vielä. No vedetään vielä yksi, niin varmasti muistikuvia, pätkäsee saatana! Ui hitto, mä osuin hetket munille. Ei helvetti. Sun pitää ottaa vitulliset vauhit. Paristaa pitää olla vähintään vauhtia. Mä kiemur täällä. Tätä kattokaa. Ai helvetti! Morjesta. No tämä sairaalahoitaja, niin se teki mulle noi tutkimukset, niin... No niin, ei sairaanhoitaja. Tää poliis tarvii ton dementiaa, ton lupalapun, niin kertoisitko se? Voitteko väistää? Joo, ei sulla mitään dementiaa. Voitteko väistää? Hän sanoi, että se on lupa. Vai voiko mulle myöntää luvan? Kyllä, sulle pitäis pystyä. Ei sulla ole mitään dementiaa edes, ettei sä näyttänyt mitään. Joo, pitäis kuulemma olla ihan kelvollinen metsuri metsästäjä. Siis tälle naiselle puhut. Joo! Puuppa vähän lissä. Mitä? Jumalauta on se ihmeellinen, kun ei satana suu liikkuu ja... Se osaa puhua suu kiinni! Se puhuu mahasta. Joo, se puhuu mahasta. Se osaa puhua mahasta. Puhuppa lisää. Kyllä se on. Kyllä. Ei kuulu edes suusta. Ei, mutta onko se mahasta pörrii kuule? No, mutta kun kuuluu tää ihan niinku tiskin takaa. No eikä kuulu, nyt sä kuulet ihan väärin. Mä en ole ihan varma, mutta... Liikennepysäytöksessä, Kari, niin et sä voi no, nousta vittu, ihan turhaa pysäyttiin, saatana. Minä en jaksa tommosia turhia vitun tiepysäyksiä. Ihan perseestä, ei tehnyt mitään, saatana. Olithan sä aikaisemmin karkuun lähtenyt. En oo minä ollut, perkele. Minä olin vaikka pakkarin paikalla, vittu. Sun auto. Niin, oli mun auto, mutta minä olin replikan paikalla. Niin, no kuka ajo? No jumala taapka... En varma. Niin, kuka? Harri, hurja ajo! Ihan vitulluja, veti hirveen stuntinkin. Minulla oli saatanassa! Saatana vittu, ymmärräksä älä enää koskaan vittu, pysäytä mua vittu! Joo, vittu, en saanut kuvaa satasen sakoon, mutta arvan vittu mitä tuolta viety! Mä vein ne. Ai luojon kiitos, mä rakastan sua, anna mulle pusu poskelle. Jumalauta, melkein pumppu petti, että muistitikku on viety ja kaikki. Ei, mä...